Ei, se on Kallu 1 ja Kallu 2 täällä, ja Kallu 2 syö juustopalloja. Tänään me pelataan Growtopiaa. Eri maisemissa kuin viimeksi, mutta me pelataan Growtopiaa. Ootko sä innoissas? Joo. Hei kissa. Haluuko ne nähdä mun isän kissa? Maki? Se vaan tuijottaa mua vihaisesti. Nyt se oksentaa. Ei oksennakaan. Tässä on Maki. Se on kissa. Kissat on ihan ok. Mä tykkään enemmän koirista. Mä rakastan kissoja. Sen nimi on Maki, koska se pitää häntää tälleen sen selän päällä niinku Maki-apinat. Niin. Maki-apinat. Mikä niiden nimi on sen apinan? Mikä on makeja? Ne on vaan makeja. Ei ne oo apinoita. Ei ne oo nähnykkään apinaa. No mä oon nähnyt apinoita. Nyt se tulee haisteleen meidän mikrofonia, koska se on kasattu kissan ruuan päällä. Mitä mä teen? Kyllä sä osaat tästä mennä eteenpäin, ei sitä tyhmää. Älä kiusaa. Onks täällä bileet, mä kuulen musiikkia? Mistä kuulet musiikkia? En tiedä, mutta täällä on musaa. Venaan, mä en kuule sitä, niin tää laittaa Mennäänkö johonkin ja esitellään meidän hahmot, missä on vähemmän niinku tavaraa? Päästäänkö me ulos täältä? Joo. Tässä on mun hahmo. Tää on keskikalju. Tällä on Combover, jonka rärity on 26. Niin se hiuksina. Sit sillä on housut, farkut ja sit sillä on tämmönen kukka, dinosaurus Rex. Ja sitten papukaijan siivet. No niin, Alisa. Tässä on mun tyyppi. Mulla on korkkarit, fishnetit, rintaliivit, meikkiä ja blondit hiukset. Ja tällaiset siivet. Mä hakkaan naisia täällä. Arvaa mitä mä nyt teen. Ettei mitään. MP, mun hahmo. Ai kova. Haluatteko te nähdä Olavin uuden näyttelijä? Hei, Ponsi! Tässä on Olavin uusi näyttelijä. Moi! Olavin näyttelijä sairastui, niin tässä on meidän näyttelijän korvaaja. Eli tässä on Olavi 2. Tää on parempi Olavi. Tää ei oo tyhmä. Mä otan meikit pois tässä pelissä. Noin, nyt mun meikit on pois. Onks tää niinku joka muija, että ne muuttuu tommosesta 10/10 pimperosta tommoseks perunaks. Niinku kirjaimellinen peruna ilman meikkiä. T/cheer. Ei, kun cheer. Aa. Tälleen harrastettiin Growtopiassa. Hamburger. Käänny toisinpäin. Oho, damn. Voikohan tätä näyttää videolla, vai pitääks se sensuroida? Nyt tulee Ebin. Ootteks te valmiina? Tää on kautta troll. Tän mä opin. Tää on siide. Tässä on se mun fani. Moi. Lähetään, että kuvataan videoa. Joo. Joo. Kautta Smile. Hei, mä haluan antaa sulle tällaisen siistin jutun. Sä tykkää tästä varppina. Noni, testa taas. Eli mikä ne oli? Tämä? Mitkä lasit? Ja nyt te lyö. Diim. Pipiu. Ja sitten. Nyt saat vaan vitun alfa. Oliks mulla se Fedora? Joo. Diim. Pipu. Mä opetan nyt sua. Tuu tänne. Näihin kuolee esim. Haluatko kuulla jotain muuta musaa? Tää on dubsteppiä tää. Eikö se oo hyvä? On 5/5 musaa. Ellukas, Ammulinks, Youngs, Harrislas and Dragon Foxes. Harrisidla! Se taisi olla ensin Growtopia poikkis. Tai Ronian. Damn. Se oli joku randomi. Tuu tänne. Ovesta. Mistä ovesta? Siitä. Sitten sun pitää tässä mennä varovasti. Sun pitää hyppää samalla, kun sä meet tänne. Tai sä tipput laavaa. Tai yksi tippu. Nice. Trollattu. Täällä on meidän talo. Tässä on mun serkun. Hui. Tässä on Rabbit Cat / Ellukka. Rabbit Cat. Ja tää on kai mun talo. Tuu sänkyyn. Eiks tähän pääse? Mä en pysty ainakaan, jos sä lyöt mua. Jussu, mä runkkaan. Ei ku, ai niin. / sleep.
How to sleep äkkiä. Ei! Damn. Se nukkuu sunkaan samassa sängyssä. Kautta kiss. No homo. Mä lähden, moro. Mene vessan pöntölle. Tää musiikki sopii tähän hetkeen hyvin. Mennään nyt maa Suomi. Exit world. Me mennään siis Suomeen. Jep. Siellä on 6-9 ihmistä. Nyt me ollaan Suomessa. Mä oon täällä vasemmalla. Tää... Mitä täällä tapahtuu? Vasemmalla. Miks täällä kaikki kuuluu? Ei! Mennään muuhun pöytään. Chillist. Me ollaan nyt... Tää on ihan liikaa mun aivoille prosessoida, mitä täällä tapahtuu. Mitä täällä tapahtuu? Aaaa! Sitä lagoo näin paljon. Siis... Legit mun tietokone vaan kuolee. Tonne. Tuohon mustaan aukkoon. Tässä on vaan seinässä musta aukko chillistä. Täällä voi hyppiä niin paljon. Me chillataan. Me ollaan muuten kummakin Amerikasta. Miksi tää seuraa meitä? Sillä on joku kehitysvamma. Aa! Täällä on pimeetä. Apua. Moro. Sori, pitää mennä. Oho, tu klubil. Täällä mennään vittu. Danse 2. Mä flossaan. Tuleeko sullakin droppi tässä? Joo. Tää sanoo mulle, että... Ei! Ei! Et kai sä anna sitä sen pois! Mä cancelasin sen kai. Tehdäänkö sulle maa? Tehdäänkö mulle maa? Mikä sen nimeksi tulee? Pissamies 69. Ei kun Jusu. Tuu maahan Jusu! Mitä vittua? Tää on Jusu. Joo, mennään Jusumaa. Sekin on omistettu. Hei, Jusun maa on vapaa. Mä teen sen. Mä annan sulle, onko sulla VL-iä? Eli World Lock. Ei kai. Sä saat. Mä annan sulle ton avaimen. Apua! Mitä? Miks kaikki tulee tänne? Annaks mulle adminit? Ad. Klikkaa musta, mun tyypistä. Onko se nyt sulla? Joo, älä anna kellekään mulle, koska sinne tuhootan. Aa, sä tiput laavaan! Rikas se laava eka. Ei! mitä? Ei! Miks se naava? Se vaan kuoli. Mikä tää on? Se on Crowpedia. Aa. Jaa. Kokeilin laittaa tohon toi siemen. Ei, kun... En ymmärrä. Myöhästä. Sä et pysty enää tekemään sitä. Sun piti laittaa se ton kivijutun päälle. Sä pystyt yhdistämään niitä siemeniä. Minkä kivijutun missä? No ton kivipuun. Et sä pysty enää, kun se on jo kasvanut. No jos... Et sä pysty enää, kun se on kasvanut. Eli tää on niinku Minecraft. Basically. Paitsi paljon paskempi. Wow. Sä et sano yhtäkään siementä. En ymmärrä. Mennään Foxtrap-maahan. Foxtrap? Jep. Onks se sun ansa? Joo. Sä ymmärrät, että toi on niinku... Tästä nimestä voi arvata, että se on ansa. Ei, et on mun Foxtrap-maahan. Ei se ansa. Haluatko sä rakentaa sulle sellaisen basen? Tiedätkö, että ihmiset pystyy liikkuu siinä? Haluatko sä rakentaa sen vaikka puusta? Vai, mä haluaisin pelaa pubkia. Tiedätkö, mikä saisi paljon näyttökertoja? Mm-hmm. Jos sä pelaisit Amnesiaa tai Outlastia. Niin tee tähän sellainen ympärille, tähän sellainen. Laita yksi blokki tohon päälle. Tai tee siitä ehkä vähän korkeampi. Laita tää pois. Ei, kun tää pois. Mikä? Toi chattiboksi. Aa. Aha. Tee vaan tälle puolelle, koska sit tästä me päätään. Mä en tajua, mä en ymmärrä. Että teet vaan tälle puolelle, koska sit me päästään tästä ulos. Okay. Tää on mun talo. Mä oon aika ylpeä. Ja sitten laitetaan tää open to public. Niin nyt toi pääsee. Kätybileet Growtopiassa. Mitä toi on laittanut? Toi on Jusu, se YouTubettaja ja sen GF. Eikö se ookin cool? Kirjoita siihen jotain, että ihmiset tietää, että on oikeasti summaa. No kaikki tietää. Eli Jusu. Näin. Mä annan tän wasabille editoitavaksi. Miks?
koska mä en jaksa. Sano Wasabi moi, jos sä editoit tätä, jos mä annan tää sulle editoitavaksi. Käydäänkö etsiä sulle jotain koristeblokkeja tänne? Ok. Haluatko sinne donateboksiin? Ok, kaikki käy donaa mun Growtopia maahan välittömästi kaikki VL:t, ok? Niin, jos tarvitsee nyt niin... Toi taas tuli tänne! Mä olin tekemässä samaa. Mä annan sulle adminit tänne. Please, älä riko mitään, ok? Mä rikon kaiken. Riko vaan kaikki nää puublokit. Ok. Ei! Vaan ne puut. Onko? Okay. Onko timanttia sulla? 2957. Jaa, flex. Se on aika vähän. Mulla on 22. Tiedätkö mistä tubettajasta se tulee? Sori, mä käyn vähän hitaalla. Voidaanko me mennä kohta nukkumaan? Nukkumaan. Tai tekee jotain muuta. Joo, meidän pitäisi kuvata tää video. Mitä sä teet? Rekordi aamulta loppu tilakovalvilta. Tääkö ei enää kuvaa tätä? Niin, ei kuvaa. Storesta. Sun ei tarvii enää.